onko banaani todellakin Kimi Räikkönen? Vai onko kyseessä kenties joku muu? Katsotaan banaanin uudet vihjeet. Banaani kiihdyttää vauhtiaan kerta kerralta ja taakse jäävä hahmokavalkaadi alkaa olla jo suuri. Se tuntuu uskomattomalta, vaikka olenkin varsin tottunut voittaja. Kyllä. Banaani on menestysuransa aikana saanut paljon huomiota, mutta ei oikein ole siihen ikinä tottunut. Tos media ympärillä. Vaikka naisten lehtien haastattelut onkin viho viimeinen paikka, jossa banaani haluaa itsensä kuoria. Aivan, ei ikinä ole missään. Olen minäkin joskus joutunut kohuotsikoihin. Banaanin paras neuvo on, että juorut kannattaa jättää omaan arvoonsa ja pitää pää kylmänä. Aivan, kato. Pää kylmänä. Kyllä. Nyt kaasu pohjaan. Täältä tullaan. Eikä! Onks tää hero? We need a hero. On. Kun rasvana kauvoi kerran kulki ratsuneen. Ei ollukkaan. Ihan eri. Ja illan tullen saapui päälle vuoren harjanteen. Niin karjalauman hirmuisen hän näkee kulkevan siellä läpi synkkäin pilvien ja yli taivahan. Ippiaie, ippiaio, aave taivahan. Tuo karjalauma kulkuansa jatkaa mylvien. Sen hengitys on polttava ja vauhti hirmuinen. Ja uuden ihmeen taivaalla silloin nähdä voi. Siellä kauvo joukko ratsastaa ja laulu hurja soi. Ippiaie, ippiaio. Silloin eräs ääni huurahtaa. Hei, sä kauvoi käännyt tieltäsi, et sitä jatkaa saa. Tai paholaisen karjalaumaa joudut ajamaan, kun kerran päättyy elontie ja saavut manalaa. Ippiaie. Mikä upea ilmestys, banaani! Yes!